Meillä on tämmönen juttu. Ja tää juttu niinku aika makea juttu. Ja jos mä kerron tän nyt sulle, niin sä voit sit kertoa se jollekin toiselle kaverille. Tämä jäljessä tuleva mies on ollut tässä samassa kohdassa jo pitkän aikaa. Ja nyt hänen yläpuolellaan on tuossa tuollainen pieni katto, jonka ohittaminen tai ylittäminen on ilmeisesti aika vaikea tehtävä. Mutta hänellä on tuossa tuollaiset pienet tikkaat, joita hän käyttää apunaan. Miten tässä oikein tapahtuu? I have a problem with that. Let's see now. This is the last couple of moves that Andy has to do. Will he do it? Siinä on makka vähän vasemmalle, mutta no niin, tämä pysyy. Kommunisma on peittynyt pilviin tuonne Jarmon yläpuolelle. Tää on kyllä semmonen varma hautaan asti laji. En mä tajunnut ikinä, että Suomessa voi kiivetä, että meillä on kallioita. Ihmiset saattaa luulla, että kun toiset ikääntyy, niin ne muuttuu jotenkin, vanhenee, mutta mä oon jotenkin pitänyt itseni, että mä ajattelen vähän samalla tavoin ja tunnen, kun oli 20 vuotta. Kiipeily ei ole harrastus ollut, vaan se on niin elämänmuoto. Se on merkinnyt niin paljon. Siihen aikaan ei se matkustelu ollut niin yksinkertaista. Se oli vierasta kenenkään käydä missään. Ei se ollut tavallista. Mä olin taas tottunut sillä, kun mä olin peukalokyydillä jo silloin 52 käynyt etelässä joka vuosi. Vuonna 1954 mä lähdin Etelä-Eurooppaan Välimerelle ja mun muistui mieleen toi kirja, toi Karl Henssenin Matterhornin valloitus ja tuli mieleen, että olisipa hauska nähdä Zermatt ja minkälainen se Matterhorn oikein on. Se oli valtava hieno tapahtuma. Aamulla 4 aikaa yöllä herättiin ja lähdettiin niistä majoista sieltä juurelta. Noustiin sitä lumirinnettä kohti, niin sanottu Matterhornin päätä, ja siinä alkaa nämä pystysuorat osuudet, ja sitten alkoi se huipulle johtava lumirinne. Kyllähän siinä sitten se huippu lopulta lähestyi, ei ollut enää mentävää. Siinä tuli lumiharja vastaan, ja siellä toisella puolella aukesi näkymät Etelään ja Italiaan. Ja siinä sitten oppaani onnitteli ja todettiin, että ylhäällä ollaan. No tää on niinku sormitreenauslankku, joka oli sitten, tää oli oma idea silloin 55, kun piti ruveta. Kiinnitin lankkuun huoneeseen ja sillä selvä. Ja sit hiekkapainot vyöllä joku tommonen 50 kiloa teki jo Edvardia tässä. Siinä talven mittaan sitten jumppasin enemmän ja enemmän ja sitten keväällä, kun asuin Taivaskallion juurella, siellä oli 5-7 metrin korkuisia kalliomuureja, niin niitä yritin kavuta ylös ja siitä alkoi niin kuin vähitellen tämä harjoittelu.
ensimmäinen kerta, siis Suomessa, että tuli tämmöistä tehty. Jalkapalloa mä pelasin 8 vuotta. Tosi pitkään. Mun ikäisessä oli enemmän semmoista niinku, että ehkä se on enemmän kilpailuhenkinen laji. Kiipeily. Koko ysit tietää, mitä mä teen kiipeilen. Välillä kysyy vaan, että miten meni jossain kisossa tai jotain. Kyllä se kiipeily ehkä vähän ottaa aikaa jostain muussakin, mutta en mä sitä kadu yhtään. Mä saan varmaan kuitenkin siitä parhaat fiilikset, mitä mä oon ikinä saanut mistä. Moro. Morjens. Keli on tosi huonon näköinen. No mä katsoin, kun säätiedotusta. Ei se välttämättä niin huono on nimittäin. Kävitkö kattoo sen pitkä traveri? Mä en käynyt ikään. Se oli varmaan niin 2 kertaa just Cliffarin pituus. Mut paljon helpompi. Mun faija vei mua silloin joskus, kun mä olin tosi pieni kiipeä niinku välillä. Se on niinku vienyt mua tosi monta kallioilla. Sehän on kiinnostunut pidempään, kun mä oon ollut elossa. Siinä on pienet. Mä aloitin ihan ulkoon. Pede vei mua vaan ulos silloin kiipeä missään sisällä. Niin 1 on pienin. Joo, mä tiedän. Sitten 2 on väriltään oranssi. Ja 3 on punainen ja 4 on pinkki. Ja 5 on tää musta. Hyvä. Hyvä. Mun tavoitteena on kiipeä mahdollisimman hienoja reittejä ja nostaa omaa tasoa koko ajan. Veikkaan niinku vaikeus ei lopu ikinä näissä lajissa, että siitä löytyy potentiaalisesti loputtomia. Mä koitin se eka kerran se reitti vuonna 2012. Se on Suomen vaikein köysyreitti. Se on niinku aika tosi hieno reitti sen lisäksi. Silloin mä en saanut oikein movieheadin nuskin tehtyä, kun mä toisin, että se on ihan liian vaikea. Ei vittu! Se on niinku tää mun kesän päätavoite. Eikö se aika komea kiipeä tänä vuonna? No ois se kyllä. Jos mä kiipeän, mä lopetan sitä kiipeilyä. Et sä vielä ehtinyt aloittaa? En mä ookaan, mutta mä lopetan silti. Ei sitä ehkä osaa oikein olla enää ilman, että muutaman päivän taukoa, niin sitten mä tiedän, että kroppa kaipaa jotain. En tiedä. Tuntuu, että nyt pitää päästä vetäseen jostain otteesta vähän. Mä aina halusin kiipeä, mutta en mä tiennyt, että Suomessa pystyy kiipeä. Messuilla mä näin kiipeilyseinä, niin mä aloitin ihan saman tien.
siitä tuli sitten semmoinen asia, minkä ympäri kaikki asiat pyörii. Kiipeily on mitä monipuolisin liikuntamuoto, kuten arvata saattaa. Hyvä kunto, huippuunsa kehitetty tekniikka ovat perusedellytyksenä reittien nousijoille. Mutta heitä eivät vedä puoleensa yksinomaan vaarat ja vaikeudet, vaan myös ne lukemattomat houkuttimet, jotka ovat yhteisiä kaikille kiipeilyn harrastajille. Tällä alppikiipeilyllä oli silloin jo niin tärkeä asema mun mielessäni, että sehän muutti elämän suuntaa aika lailla. Mä olin päässyt lääketieteelliseen tiedekuntaan silloin talvella 54 ja seuraavana keväänä niin kuulin sitten, että enää kesä ei olisikaan vapaa, vaan silloin pitäisi mennä harjoittelemaan. Niin se oli aikamoinen isku. Ja hoidin asiat niin, että mä vaihdoin hammaslääketieteelliselle puolelle, koska siellä ei ollut kesäharjoittelua. Eli mun kokonaan niin kuin lääkärin ura vaihtui hammaslääkärin uraksi alppien takia. Ma chérie Cortina, giallo so che torna. Se oli 59, kun menin tänne Cortinaan ja menin Cinque Torri-majalle, jonka isäntäväen oli oppinut hyvin tuntemaan. I sing Cortina. Ja oli kauan jo ihmetellyt ja katsellut sitä Torre Granden itäseinän oikeata puoliskoa, jota ei oltu aikaisemmin noustu. Ja tiesin, että italialaiset oli sitä havitelleet ja yrittäneet. Se oli niin vaikeaa maastoa, ettei sinne saanut hakoja kiinni eikä otteita ollut paljonkaan tarjolla. Sitten paikalle saapui vanha tuttavani Walter Strain Wienistä. Ja mä kerroin, että pitäisi jos yritettäisiin toi viedä loppuun saakka. Ja hän tuli mukaan ja sitten menin sitten edellä sen sinne syvennykseen asti. Ja sitten hän meni sen seuraavan osuuden. Sitten mä tulin taas ja sitten meni sen loppuun, niin saatiin se tehtyä. Ja majan isäntä antoi nimeksi Via Finlandia tälle. Ja se oli siihen aikaan äärimmäisen vaikea reitti ja seudun vaikein. Ja se on monessa oppaassa, muun muassa saksalaisessa 100 kauneinta dolomiittireittiä, niin yksi niistä. We don't look at all rocks and want to climb them. We look at very specific pieces of rock and have ideas of how we can climb them. Rock climbing has got this pure angle, you know, like we kind of go out there and scour what nature has created. Like the geology and the weather and just like the forces of all the universe essentially have like shaped these things that we are like approaching and interpreting in ways that we want to. Normaali ihminen, järkevä ihminen rupeaa katsoa, että miten se pääsisi helposti ton kallion päälle. Kiipeilijä taas rupeaa katsoa, että miten se pääsisi tosta vaikeamaan mahdollisella tavalla. Ensimmäisen kerran käytiin täällä etsimässä tätä itse asiassa. Ei ihan tiedetty tarkkaan missä tää on. Niin tuolta käveltiin, loppui jo niinku toivo, että onko täällä mitään hiiden kirnua missään. Sitten kun tuosta kulman takaa aukesi toi, niin wow, sehän oli kyllä niinku mieletön. Onhan täällä käynyt sitten yrittämässä ihmiset tätä jonkin verran. Ei sitä oikein kukaan ole keksinyt sitä loppua.
mystinen maine, mikä tällä on, niin katosi yhtäkkiä, että perhana tämähän onkin tässä. Että. There is so much artistry into developing a climb and leaving something finished, like a piece of work that is completed. Jokisen Matin kirja ilmestyi 61. Palaset alkoi loksahtaa kohdalleen. Taisi olla talvella 62. Päätin sitten yhtenä iltana lähteä katsomaan, millainen mies on. Ajelin kympiratikalla käpylään ja hyvin otti ystävällisesti vastaan ja ei paljon ihmettele, että mikä kaveri toi on. Tuumas, että voitais mennä pari viikon päästä tuonne Rossin seinän katsomaan, mitä tää touhu on. Puhutaan sitten enemmän. Ja niin, me sitten mentiin. ...60-luvun tyyli kiivetä. Se oli sama tekniikka, jota käytettiin tuolla vuorillakin. Se oli käytetty jo 30-luvulla. Välineet oli köysi tai 2 köyttä. Ja apuvälineet oli haat, sulkurenkaat, vasara. Sitten kun rupesi reitit muuttua hankalammaksi, seinämä ulkonemaan tai tuli kattoja, niin sitten tarvittiin jalkalenkkejä. Punaiset villasukat, puiden raskaat kiipeilykengät ja sametti golf ja housut. Ja autot sai valita, kun peukalo nosti pystyyn. Se oli niin erikoinen näky. Lokakuun lopulla kerran perustettiin. Eihän meitä ollut kuin 4 miestä. Nimeksi pantiin Suomen Alppikirja. Tää tuli kerran mentyä tää Hakahalkeama, niin talvipalttoa päällä, lierihattu päässä, nahkapohjaiset kengät jalassa. Eli tultiin bailuista ja kauhean vedonlyöntiin jostain syystä illalla ja silmät sidottuna. Ne meni kerran ylös. Kyllä, Matin suoritustaso oli varsin korkea. Aika huikeita suorituksia. Kyllä hän nautti suurta kunnioitusta, varsinkin Dolomiteilla. Tämä pieni porukka, joka sitten tuli pikkuhiljaa Matin ympärille täällä kotona, alkoi vähitellen ymmärtää, että mikä on miehiään. Tämä on Jokinen. Kyllä hänen esimerkkisi oli. Sillä voimalla mentiin eteenpäin. 60-luvun puolivälissä niin alkoi olla se tilanne, että ruvettiin yhä enemmän kiipeämään niin sanotusti vapaasti. Jätettiin jalkalenkit vähemmälle. Matti yritti kiivetä jättiläistä vapaasti. Sitä ei ollut kukaan tehnyt aikaisemmin. Tässä lukeekin, että pitkä väli. Ja muistaakseni Matti oli suurin piirtein tällä kohdalla, kun Haka irtos sitten. Putosin 12 metriä tasaiselle maahan ja en voi kuin syyttää itseäni, että oli se itse kiinnittänyt. Vasemman polven lumpio meni murskaksi moneen palaseen. Mulla alkoi niitä selkäkipukohtauksia olla ja sitten 67 oltiin Artjärvellä ja siellä eräällä reitillä, niin se taas jysähti selkä sillä, että ei pystynyt. Silloin päätin, että mun on pakko lopettaa, että tästä tulee niinku itsensä ja muut saattaa ehkä vaarallisiinkin tilanteisiin, jos tollain selkä oikuttelee. Ja sitten mä lopetin kiipeilyn
kokonaan. Hyvin pieniä ne ympyrät oli silloin. Harrastajia oli vähän. 60-luvun puolivälissä niin jäsenmäärä taisi olla jotain 15 paikalla. Ja siinä vaiheessa toiminta alkoi sitten jo hiipua. Se oli seurausta näistä valittavista useammasta pikkuonnettomuudesta. Ja kun ei jäseniäkään pystytty rekrytoimaan lisää, niin loppu vetäjät. Yksi ja toinen alkoi miettiä vähän, olisiko tässä elämässä tärkeämpiäkin asioita, niin kuin perhe tai opiskelu tai työelämä. Tällaisia ikäviä sivujuonteita, jotka häiritsee vakavaa harrastusta. Muistot säilyy aina. Mutta kaikella on aikansa. Monesti kun mä tituleeraan itseni vuorikiipeilijäksi, joskus, en muista missä, joku heitti kommentti, että sinä se oot nokkela jätkä. Että ryhdyt Suomessa niin kuin vuorikiipeilijäksi. Maassa, joka on niin kuin enemmän ja vähemmän lättänä on niin kuin vuorien vinkkelistä. Kun sä seuraat Suomen rajoja vaikka siellä pohjoisessa ja Käsivarressa, sä meet raja yli Ruotsiin, voisi sanoa, että ollaan vuoristossa, meet Norjaa, ollaan todellakin vuoristossa, mutta ei meillä. Matti Jokinen oli joskus maininnut, että hän oli etsinyt 60-luvun alussa Kouvolan seudulta hienoja kallioita löytämättä. Me saatiin sitten yhteydenotto Vekarijärven varuskunnasta, jossa oli pari upseeria, jotka oli jossain matkoilla harrastanut kiipeilyä. Tulkaa tänne kiipeämään. Täällä on 40 metrin seinämä. Ja yleensä kun siviili soitti näistä seinämistä, niin saattoi jakaa sen korkeuden 2. Jos 40 luvattiin, niin 20 löytyi. Mutta Olhavalammen suhteen niin täytyy todeta, että sinne sai niin lisätä metrejä. Se oli aivan mykistävää. Että suu auki hämmästyksestä, että miten tämmöinen kallio voi olla Suomessa. Tämä Olhava merkitys niin tälle suomalaisten kiipeilijöiden kasvuun lähdölle, se oli aivan ratkaisevaa. Myöskin se, että kiipeilyssä, tästä vanhasta teknisestä kiipeilystä, lähdettiin siirtymään vapaa-kiipeilyyn. Mä aloitin kiipeilyn, sanoisin, että 77. Hesarissa oli urheilusivulla sellainen puolen sivun juttu Alppikerhosta ja Karhumäen Veikosta ja kerrottiin, että keskiviikkoiltaisin Taivaskalliolla on tapaaminen. Ja semmoiseenhan mä sitten tietysti oitis menin. Kyllä se Olhava eittämättä on merkittävin kallio Suomessa. Se paikka on niin hieno, kun se kaltsi nousee siitä suoraan lammesta. Tässä on vielä vähemmän puita kuin ennen. Niin on. Tässä on siis... Salamassa ei ole enää yhtään puuta. Oli se siis kiipeilyn sosiaalinen keskipiste ihan ilman muuta silloin
niin kuin sinne tuli kuitenkin niin kuin aika paljon väkeä. Paljon väkeä tarkoittaa 20 ehkä, mutta Ja siellä sitten iltanuotiot oli niitä klassisia, että siellä sitten juotiin kaljaa ja syötiin makkaraa. Ja Päivät kiivettiin ja illalla vedettiin kauheat lärvit siinä nodella ja puhuttiin paskaa ja se oli kivaa. Kerta kaikkiaan se oli kivaa. jännä ajatella sillä, että nythän mä oon very old school ja silloin mä olin kuitenkin new school. Silloin se oli jotenkin, selitettiin suurelle yleisölle, että tää on niinku harjoittelu vuorinousuja varten. Kyllä niin kuin, mä ainakin näin sen melko alkuvaiheesta, että tämä on niin kuin ihan oma juttunsa tämä kalliokiipeily. Jos sä Olhavalla kiipesit jonkun reitin, ja varsinkin jos sä kiipesit paremmin, mitä sä oot ikinä, siis oman huippus, niin olihan sillä arvoa sinällään. Ja kyllä siihen aikaan jo kilpailtiin, kuka on kovin. Ilkka Paloheimo niihin aikoihin kehittyi valtavasti vapaakiipeilyssä ja sai sitten tämmöisen kunnianhimoisen suunnitelman kiivetä semmoisen reitin kuin Kantti, joka on semmoinen 40 metriä korkea tämmöinen kulma näin. Kyllähän kaikki oli sen Kantin linjan nähnyt, joo, mutta kun se näytti sellaiselta, niin että oho, eikä tuolla ole mitään. Aika monta muuta reittiä on tullut, tehty ensinousu ja niin edelleen, niin ei niistä mikään niin kuin tolle tasolle reittinä yllä. Se oli jo niin kuin oikeasti suoritus sinänsä, että siitä pääsi ylös. Että jos sen tarvitsi olla jotain treeniä johonkin niin kuin vuorille, niin ei se musta sillä enää ollut mitään harjoitusta mihinkään muuhun, vaan se oli se juttu itsessään. Meininki oli siihen aikaan, se oli lepposaa. Kaikki tunsi toisensa, että uusi tyyppi tuli Taiskille, niitä ei tullut joka päivä tai joka viikko. Se otettiin niin kuin heti potentiaalisena kiipeilijänä hänen mukaan ja siinä oli määrätty tyyli. Marlboro Aski pilkotti tuolta takataskusta. Ei se ollut niin vakavaa. Se on ollut vähän ehkä vaikea perustella, niin että miksi aikuiset miehet jollain tuommoisilla 3-5 metrin kallioilla kiipeä jotain, niin kuin rimpuilee siellä. Silloin kun mäkin aloitin ja monta vuotta siitä eteenpäin, niin kiipeily ei ollut sillä tavalla sosiaalisesti niin kuin hyväksyttävää. Vieläkö sä kiipeilet? Onko sä vielä sairas vai onko sä jo parantunut? Sehän on pikkupoikien hommaa. Ensimmäinen kosketus niin kuin tähän suomiskeneen ja suomalaisiin kiipeilyihin oli se, että sattumoisin mun faija oli lähdössä kavereiden kanssa Alpeille kiipeä Mont Blancille. Sitten ajauduin lähteä sinne Alpeille ja siitä se oikeastaan alkoi. Meidän juttu oli semmoinen, että oli sovittu, että elokuun alussa 1986 me tavataan Chamonixissa näitä kavereita, ketkä oli sitä suomalaista niin kiipeilyporukkaa, pientä sellaista silloin. Me mennään sinne leirintäalueelle niin kuin innoissamme meidän projektista keskelle surevaa suomalaista kiipeilyjoukkoa. Mä muistan, se oli alkuiltapäivä kello 1 tai 2 jossain ilmain. Ja siinä oli joku hylly, jonka reunassa oli vuorikristalleja. Sitten kuultiin, niin kuin joku huutaa mun nimeä. Ilkka. Saatiin vaan selvää niin, että Kimppe ja joku on pudonnut. Me oltiin edellisenä talvena porukalla päätetty, että tavoitellaan jotain korkeampaa huippua, siis nyt oikeasti niin kuin isoja vuoria.
tavoite oli se niin, että me käydään niin kuin Chamonixissa kiipeämässä, treenataan semmonen ja sitten Himalajalle seuraavaksi. Meitä oli 2 köysistöä ja siinä sitten sanottiin jäätiköllä, että moido, ja ne lähti tonne ja me mentiin tonne. Me nähtiin sitä pelastusoperaatiota, kopteri lensi sitä hitaasti niin kuin sitä seinää sahasi edes takaisin. Se oli merkki siitä, että mitään tai ketään ei löydy, niin ei siellä ole ketään. Ne oli sitten sinne reunarailoon päätyneet. Sinne ne sitten niinku kundit jäi. Sitä ei tavallaan tajuu, miltä se sitten tuntuu, kun sä meet alas leirintäalueelle kertomaan sun hyvän kaverin tyttöystävälle tai oikeastaan morsiamelle, että hei, nyt on käynyt näin, tapahtui onnettomuus ja Markku on kuollut. Ja siinä kohtaa ne riskit sitten realisoituu. Kiipeily on semmoinen harrastus, että siinä kun tämmöisiä ihmissuhteita syntyy, sun oma kätes on toisen varmistuksessa ja toisen käsissä, kun sä kiipeät, jos putoat, niin ne ihmissuhteet ja kaveruussuhteet, jotka syntyy, niin ne ei katkea koskaan. Kunnes tulee sitten kirkonkellojen soitto. Se on varmaan muuttunut vuosien myötä, että mikä siinä niinku pitää kiinni. Lähdetään just metsään rauhoittumaan ja tavallaan pääsee kaikista arkisista jutuista pois ja nollaamaan. Kun menee kiipeämään mettä, niin ei siellä niinku sit mieti mitään arkisia juttuja ja työpaineita tai mitään muuta, vaan sit miettii sitä kiipeilyä. Tuntuu, että se pitää mut järjissä. – 25 vuotta tai kohta 30 vuotta, niin se on antanut innostuksen niin kuin arkeen. Syyn, todella hyvän syyn niin kuin elää, olla innoissaan. We never give up. Kiipeily on antanut mulle sen, että kun mä aamulla herää, niin kun jalka osuu lattiaa, niin mulla on niin kuin kaasu pohjassa. Mä oon niin kuin sitä mieltä, että sitä pitää elämässä niin kuin olla. Mä innostuin itse kiipeilystä 80-luvun alussa. Hesarissa oli juttu, että telkkarissa tulee dokumentti ranskalaisesta soolokiipeilijästä. Mä menin naapuriin katsomaan sitä 13-vuotiaana. Si tu veux, tu as quand même les doigts, tu as de la sueur, ça suinte. Et justement pour enlever cette humidité au bout des doigts, qui fait que ça glisse sur le rocher. Se koko leffa alkoi sillä lailla, että tämmöinen ranskalainen hippi lähti kiipeämään veden päällä ilman mitään varmistuslaitteita ja välineitä. Ja sillä oli vaan shortsit ja mankkapussi. Ja mä katsoin sitä hetken aikaa ja se oli niin kuin sillä sekunnilla, niin mun elämä muuttui ihan täysin. Silloin 80-luvulla sitä jonkun verran häpesi, että on kiipeilijä. Varmasti niin kuin sama leimaa mitä tahansa vaikka alakulttuuri, että punk-rockista lähtien, niin varmasti ne alkuaikojen kriminaalit on ne kaikista pahimmat, että niillä oli kaikista huono itsetunto. Ja se kuului siihen niin kuin meininkin, että oltiin vähän niin kuin isommassakin mittakaavassa niin kuin röyhkeitä ja en mä nyt sanoisi pahoja ihmisiä lainkaan, mutta siihen liittyy, että haluttiin olla vähän rohkeampia kuin muut. Tehdä ekana jotain sankarillista ja tämmöinen myöhässä oleva puberteettiheppu tulee siihen kiipeä vähän vaikeampia ja vähän pelottavampia linjoja kuin ne muut, niin se ei ollut hirveän hyvä lähtökohta tulla kavereiksi kenenkään kanssa.
Jotkut tykkäs ja jotkut ei. Et vahva persoona. Oli lahjakas, omapäinen. Sellainen formula-suihkonen, niin että 13 000 kierrosta päällä niin kuin ihan koko ajan. Mä uskon, että se oli varmaan aika ärsyttävä tyyppi monen mielestä. Nyrkkitappeluun mä en joutunut, mutta kyllä mut Olhavalla heitettiin järveen ainakin kerran. Yksi vuosi se siinä sauhus, niin että mä kiipeen kohta vaikeampaa kuin sinä. Mä sanoin, että niin sä kiipeetkin, mutta se on vasta ensi vuonna. Ja niinhän siinä kävi, että se oli sitten ensi vuonna, mutta kyllä se oli nähtävissä niin kuin se lahjakkuus. Henkka tosissaan omistautui siihen kiipeilylle. Ehkä enemmän kuin minä. Nummen-Kaltsi löytyy 80-luvun ihan loppupuolella. Katseltiin, että tuo pusikossa on varmaan joku kallio ja käppäiltiin tähän paikalle ja kaikilla muljahti silmät päässä. 80-luvulla oikeastaan kiipeily kehittyi tosi paljon niin kuin tällaiseen urheilukiipeilyn suuntaan, jota kutsutaan nykyään urheilukiipeilyksi. Sileimmät, halkeamien välissä olevat seinämät kiivettiin laittamalla porahakoja, kiilankkureita ja sitä kautta pystyttiin tavallaan kohtuu turvallisesti kiipeämään sellainen kohta, mikä ennen oli ollut mahdoton. Eli eka reitti, joka Nummessa kiivettiin, niin oli Alibi. Nimi tulee siitä, että mä aloin silloin pikkuhiljaa pääsee baariin ja Helsingissä oli pahammainen baari nimeltä Alibi. Alibissa on semmoinen tokalla pultilla semmoinen legendaarinen kruksi, joka on huomattavasti vaikeampi kuin se koko muu reitti. Mä olin silloin tietysti vielä nuoruuden vimmassa, niin laitoin vaan kädet oikeaan asentoon ja nykäsin sen kruksin saman tien. Ja sit näki heti, että se loppuosa alkaa olla paljon helpompaa. Jyrkkä ja hieno ja pumppaava, mutta selkeästi helpompi. Alibin kohdalla jotenkin tuntui, että nyt ekan kerran meni aika vaikea reitti. Siitä eteenpäin sitä ei enää elämässä ollut paljon muuta kuin alkoi unelmoimaan, että mistä kohtaa tuosta pääsisi ylös. Siinä oli seuraavaksi 80 vuodeksi tekemistä. Tiesitkö muuten, että toikin on Henkan puuttama tuo linja? Joo, Henkkahan sanoi, että se on tehnyt muuvit tohon joskus. No, se on hattu sille kyllä. Se sanoi, että se ehkä olisi pystynyt kiipeäkin tonne. Ei siinä mitään. Hyvä reitti. Nytorpin Tompan. Suomen vaikea sporttireitti. Eli tää synkro. Se oli 2006, kun kiipesin sen. Mä soitin Henkalle sitten siitä ensin.
että mä varmaan kiipeän se, että onko se. No Henkka oli sanonut, no joo, kyllähän sitä on vähän yritellyt joskus, koska sitten onkaan viimeksi. Ja sehän oli aivan loistava kyllä se reitti, että se on semmoinen, missä voi tippua ihan vielä viimeisessä muuvissa. Ja pitää jaksaa yrittää aina niin kauan, kunnes sormet on vedillä. Välillä saa vähän kuin kirosanoja, mutta mieli pitää jaksaa pitää mukana. Ei saa hermostua, jos ei mene. Siis Suomessa kiipeily Suomen graniitilla, se on vaikeeta. Helppo putoa. Putoaminen ei ole niinku seurausta virheestä, vaan se on seurausta siitä, että sä et vaan ole tarpeeksi hyvä siihen, mutta sä yrität. Joo. Jatka. Jatka. Tippuu! Märkät. Oliko se toppaus vai ei, sanoko? Ei se ehkä ihan ollut, että se sieltä turvassa on. Perkele. Vittu ihan hanurista toi niinku. Se on tosi raskas ja pitkä prosessi, jos projektoi omalla maksimillaan. Sulla voi mennä niin monta asiaa pieleen. Siellä on niin monta eri muuttujaa. Et silloin kun on ottanut sen pari kertaa turpaan, niin yleensä silloin se menee silloin kun vähiten odottaa, että silloin kun on semmoinen tyhjä mieli. I mean, we would never improve as climbers if we didn't try stuff that's too hard for us that we might never do in our lifetime. No! What happened? Grease! You have to work hard to make your dream come true. Ajatus siitä, että sisälläkin pystyy treenaamaan, niin se syntyy joskus 80-luvun lopussa, niin Hakomäen Harri soitteli Kauniaisten liikuntasihteerille ja kysyi, että hei, että kun teillä on tämmöinen huoltokäytävä, niin voitaisiko me tehdä tänne kiipeilyreittejä ja seiniä. Ja vastaus oli myönteinen ja sitten ei muuta kuin äijät tuli paikalle. Meillä oli silloin akkuporavasara jo käytössä ja ruvettiin vaan suoraan poraa seiniin. Alku oli helppoa, se niin kun lähti porattiin aina muuvi kerrallaan eteenpäin. Sitten tuli varmaan yksi maailman pisimpiä poikkikulkuja, 100 metriä. Sitten tultiin johonkin tähän saakka ja sitten tästä käännyttiin ympäri ja lähdettiin tulemaan takas. En usko, että se olisi samalla lailla tavallaan se kehityskaari mennyt, jos ei tällaista paikkaa olisi niin kun tajuttu alkaa rakentaa. Tämä paikka oli aikansa edellä. Toki muistan ensimmäistä SM-kisat, että mä voitin ne. Minusta tuntuu, että me luotiin silloin jotain uutta. Joku suunta, uusi suunta oli tulossa kiipeilyyn silloin. Ruvettiin kiipeämään sisällä, ruvettiin kilpailemaan ja kamppailemaan mestaruudesta. Sitten ruvettiin miettimään sitä harjoittelua, että miten tulee vahvemmaksi ja kestävämmäksi ja notkeammaksi. Saattoi kuvitella mielessä, että olit hyvä kiipeilijä, jos halusit oikein pettää itseäsi.
Se asenne oli hyvin paljon semmoinen niin kuin, tavallaan toisia ihannoiva ja katsellaan ulkomaille sitten niin kuin ylöspäin vähäsen. Ja ihan varmasti oli siis semmoinen tunnelma, että on aika mahdotonta kiivetä Suomessa kovin korkealla tasolla. Pitää mennä! Muistan sitä, että miten puhuttiin vaikka just näistä maailmancupin kisoista. Turha sinne on lähteä, että ei sieltä muuta kuin turpaa. Suomessa on kärki tällä hetkellä tosi kapea ja mä oon ensimmäinen, joka on lähtenyt kokeilemaan vähän haistelemaan sinne, että miltä siellä näyttää. Se taso on siellä vielä niin kova, että suomalaisilla ei ole yksinkertaisesti mitään mahdollisuutta sinne lähteä kilpailemaan. Itä-Kaakko 6, märkit puuttuu. Iso-Kari 13, Etelä 2, Selkeä 2. Tuntuu, että se oli osittain ilmiönä niin kuin vaan osa tätä yleisempää suomalaista 90-luvun tämmöistä asennetta, että sitä ei liikaa omista jutuista voi huudella eikä niin kuin ottaa itsensä liian tosissaan. 2, Selkeä 20. Tällä tuntui silleen, että Suomessa vaan niin kuin treenataan sitä varten, että päästään reissuun ja päästään siellä sitten niin kuin kiipeä oikeasti. Jossain vaiheessa tuntuu, että, että Suomessa sitä kiipeilyä hirveästi olekaan. Oikein tiennyt, mitä pitäisi kiivetä ja tälleen, kun kaikki oli tavallaan nähty. Satsi Juha, mitä on boulderointi? Boulderointi on tämmöinen urheilukiipeilyn muoto, missä kiivetään kivillä tai matalalla seinillä. Ja tavoitteena on mahdollisimman vaikeat reitit, ei niinkään korkeus. Boulderhan on niin kuin sanana tarkoittaa isoa kiveä. Se on perinteisesti isojen kivien kiipeäminen, joihin voi kiivetä ylös ilman köyttä ja sieltä voi kiivetä alas ilman köyttä. Ainoa mikä sulla on turvana on sun kädet, jalat ja pää ja alla patja ja kaveri spottaamassa. Mun vaimo, joka silloin opiskeli, niin silloin oli tämmöinen työharjoittelu Vaasassa. Kun mä istuin junassa, niin ennen Vaasaa mä nyt ikkunasta vaan bongasin. Siinä on aika paljon niin kiviä näkyy. Siitä jäi sitten semmoinen tietyn kuva pyörimään ja sitten mä muistelin näitä kouluaikoja. Mulla oli maantieteen opettaja peruskoulussa oli Pohjanmaalta. Ja hän kertoi näistä siirtolohkareista. Nämä niin eri kuvat, ne sitten rupesi niin mun päässä muodostua ideaksi, ja se idea oli, että siellä on varmaan paljon niitä kiviä. Martin, voisiko nyt ollut jossain sisäseinällä, tuli sitten selittämään, että siellä on niin metät täynnä kiviä, että ihan niin kuin Josemitessä, että isoja kiviä vaikka kuin paljon. Ja sitten ajateltiin, että lähdetään pienelle tutkimusmatkalle, että eihän siinä mitään häviä. Että no, sieltähän sitten löytyi nämä kivet. Tyypillinen Vaasa-viikonloppu oli, että perjantaina startataan ja siitä sitten yötä myöten Vaasaan ja melkeinpä suoraan kiipeämään. Valosaa kuitenkin keskellä yötä kesällä. Siinähän se nuoruus sitten menikin pari kesää aika heittää, että joka saakelin viikonloppu kesäsi ajetaan sinne se 400 kilsaa ja putsataan kiviä ihan silmät kiiluen ja kiivetään niitä ihan onnessaan. Ja miten se meni Total Vaasa Experience? Ei se paljon viikonloppuisin tullut nukuttua ja joitakin tunteja, kun vaan piti siellä metässä etsiä kiveä ja kiivetä.
Elämäntapa intiaanit oli meidän kutsumanimi näiden paikallisten keskuudessa. Me kuitenkin oltiin siellä niin kuin joka viikonloppu. Naula, kun ei tehnyt se anoppia. Rotseen roikkuu. Monesti oli, että sunnuntai-iltanakin vielä kiivettiin johonkin 2-3 ja sitten nokka kohti Helsinkiin ja kotiin suihkuun ja suoraan töihin nukkumatta. No kyllä se Vaasan löytyminen avasi silmät ja siitä lähti tämmönen lumipalloefekti. Ruvettiin etsimään paikkoja ihan tietoisesti ja hommaamaan maastokarttoja ja niiden perusteella sitten etsimään. Rovaniemeltä Jyväskylään, Ahvenanmaalle, Vaasat, Helsinki. Ymmärtin, että näitä voi löytyä ihan mistä vaan, kun vaan etsii. Boulderointi Suomessa on yhtä hyvää kuin missä tahansa muualla maailmassa, sit on paljon. Boulderoinnin luonnehan on se niin kuin, tavallaan sitä kiipeilyfysiikkaa niin kuin ihan puhtaimmillaan. Se on niin kuin, tämmöisten lyhyiden, mutta vaikeiden mikroreitteen kiipeämistä. Jotenkin se niin kuin, kiteytyy se semmoinen niin kuin kiipeilyn fyysinen luonne siihen, että siinä voi niin kuin, vaan keskittyä niihin muuveihin ja siihen vaikeuteen. Se oli niinku niin. Sehän meni mut. Mitähän mä unohdan nyt? Mulla on niinku köysi, mulla on se jumari, mulla on krigri, mulla on pari kamoa, jos tarvii ne alle virittää sitä. Kyllä se nyt osittain vaikuttaa, kun ammatikseen tekee. Et sponsorit odottaa jonkunnäköisiä tuloksia aina välillä, mutta aika vähän mä annan minkään tällaisen vaikuttaa muuhun. Et teen mitä teen. Nalle taisi olla 6-17 silloin ja me lähdettiin Pohjoismaiden mestaruuskisoihin, niin mä sanoin silleen, että hei, yksi paikka vapaa, nyt hyppää kyytiin. Että lähti mukaan ja istui ihan hiljaa. Ei se sanonut mitään koko matkalle. Se otti kultaa siellä ja sitten ajettiin takaisin, silloin kanssa sanonut yhtään mitään. I met Nale, I think it must have been in like 2004 or something. Back when he was real young, maybe 18 or something, maybe even 17. He didn't speak much English. We weren't communicating on that level, we were just climbing. And as the years went on, you know, like, Nale, of course, got really strong. And things started to surface. I'm Nalle Hukkataival. Climbed for like 7 or 8 years now. Would you say that climbing pretty much runs your life, or? Yes, I would say so. Up on the stage right now is Nalle Hukkataival.
if he manages to do this first try, we actually already got a winner because Nalle has done all the problems first go. This is it. Do we have a winner? Struggling to get that last hold and going for the final grip, and he does. He's got it. He's got it. That was some amazing climbing from Nalle Hukkataival. Mä oon viimeiset vuodet reissannut niinku ihan ympäri maailmaa. Etsinyt siisteimpiä linjoja vähän joka puolelta. Ja Perfect stand start. Put your foot on, perfect foot hold. Huge dynamic move. Sit all up. Can't wait to try this. wow. And the thing on the left too. Yeah! We're back and they let us in. Good. Good, yeah. Original. Me mentiin sinne yksi kevät, rämmittiin rintaasti hangessa sinne, niin mä olin silleen wow, niin kuin, että tää on ihan siisteimpi juttu, mitä mä oon ikin Suomessa nähnyt tai missään nähnyt. Kyllä se niinku otteen näyttää olevan, mutta sen näkee sitten, että meneekö. Sen jälkeen mä nyt oon sitä työstänyt useamman vuoden. 10 kertoja käynyt siellä aina tikkaiden kaa ja pädien kaa ja köysien kaa koittaa työstää sitä. That's like the only hold that there is in the seams over there. Oh. How is that right hand right there? Terrible? Oh! Yes. Kyllä niin kuin kaikki niin kuin tommonen, mikä mua kiinnostaa, niin on luonnollista ja niin kuin luonnon muovaamaa. Siistiä kyllä, että löytää jotain näinkin hienoa lähdet kotiin. Kyllä. Tällä mennään. Jos se niinku ikin tulee menee, niin kyllä se on niin paljon vaikeampi kuin mikään muu. Hiuksen hieno raja, kun etsitään niinku ihan tollaisia maailman vaikeimpia reittejä. En mä oo vieläkään varma, että onko se oikeasti mahdollinen. Ehkä se visio siirtyy jollekin seuraavaksi. Sitten käydään leirikouluohjelma yhteisesti läpi. Huomennahan se ohjelma koittaa. Elikkä kun täällä on
Sinä päivänä, kun mä olin Nummessa, niin oli viileä itätuuli ja kivi oli kylmä. Silloin kun se kivi on kylmä, niin kitka on tosi hyvä ja otteessa pysyy paremmin. Ihan rauhassa. Mitä vaan? Nyt! Yeah! Hyvä! Kun lopulta pääsee tällaiseen projektiin, mitä on yrittänyt monta päivää, niin se tulee vähän semmoinen tyhjä olo. Parin päivän jälkeen sitten tulee kyllä semmoinen fiilis, että mitä seuraavaksi, niin pitää rupea etsiä seuraavaa projektia. Sehän oli selvää niin, että kaikki kehittyy ja että tulee niin kuin vaikeampia reittejä ja semmoisista paikoista pääsee ylös, mistä ei niin kuin oikeasti voi kuvitellakaan, että pääsee. Ja jotenkin pohti, että missä kohtaa tulee raja vastaan, mutta eipä se nyt vielä ole tullut vastaan. Ja hyvä niin. Hyvä niin. No mä oon kyllä aika tyytyväinen suoraan sanoen. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä sitä teen tällä reissulla. En mä tiedä, miksi mä sinne lähdin, mutta hyvä, että lähdin. Vaikka kyllä jännitti aika paljon enemmän kuin edellisellä kerralla tai sitten silloin aikanaan, kun sitä kiipeilin. Erittäin hyvältä tuntui. Suomi on aika silleen karu maa, että täällä nyt ei kiipeilyn parissa kauheasti töitä ole. Sitten alkaa tekemään elämässä vähän valintoja, että millä sitä saa sitten murua rinnalle. Ja siinä tuli aika pitkä tauko niin kuin silleen, että kiipeili niin kuin muutaman kerran 2 viikossa maksimissaan ja välillä ei ollenkaan. Ja ihan turhaa kyllä. Vähän kiipeili, että nythän sitä kaduttaa. 10-luokalla. Mä muistan, että mä lintsasin koulusta ja menin Itäkeskuksen kirjastoon. Mulla oli 2 kirjaa. Mulla oli Matti ja Jokisen Alppien seinämillä ja sitten Kastin Rebuffaa Alppihuippui vallottamassa. Ja se oli mun niinku koulunkäyntiä tähän nykyiseen työpaikkaan. Useamman ihmisen kanssa keskusteltu monta vuotta, että nyt tää kiipeily tarvii tavallaan niinku semmoisen kunnon kiipeilyseinän, että semmoisen korkean kiipeilyseinän, joka on rakennettu ihan vartavasten kiipeilyharjoittelua varten. Kiipeily on nyt niinku just siinä tilanteessa, että tämä on aivan mahtava laji niinku aloittaa ja innostuu. Koska tämä kansainvälisesti kehittyy valtavasti koko ajan ja kasvaa ja sitten taas Suomessa tämä kehittyy valtavasti ja tulee niinku lisää harrastuspaikkoja.
Sitten myöskin löydetään uusia ulkokiipeilypaikkoja koko ajan. Ja ...30–40-vuotiaana kiipeily on mielettömän makea laji. 40–50-vuotiaana sitä alkaa vasta ymmärtää ja sitten kun on normaalitöistä eläkkeellä, niin jos on hyvässä kunnossa, niin se on kaikista hauskinta, koska se on ihan elämänmittainen polku. Se oli 80-luvun puolivälissä. Lauttasaaren rannoilla seurasimme, kun poikamme harjoittelivat purjehduskilpailuja varten. Erään pojan isä tiesi selkävaivastani ja hän kehotti pontevasti aloittamaan uinnin. Sillä oli hyvä vaikutus. Selkävaivat parani lähes kokonaan, jolloin pystyi taas aloittamaan kiipeilyharrastuksen. Kiipeily oli sen jälkeen ainoa kohde. Yksi ihminen ei kovin monelle pysty kertomaan, miten hyvä joku asia on. Mutta niille muutamille, joille se kertoo, niin ne ottaa se ihan tosissaan ja alkaa sitten tekemään sitä. Ja kertoo sen sitten taas parille eteenpäin. No huuhuu. Siis mikä tää on? Tää on ihan kipeä hieno. Musta leikkaus, poraleikkaus ja tuolta jättiläinen. Siinä on hyvä. Niin jo. No hieno. Miten usein te niinku putositte? Tässä Ei niinku? paljon kyllä Ei putoiltu, ei. Ei halua putoa. Ei. Kun lopulta ollaan valtavan jyrkänteen juurella, ihminen tuntee ahdistavalla tavalla pienuutensa. Kaikki on aivan toista kuin aikoinaan kirjoista lukemalla oli kuviteltu. Ellei rohkeus tai voimat ole tähän mennessä pettäneet, nousu pääsee alkamaan.